Korkki-TV:ssä tänään asiaa muun muassa alkuaineista ja kirsikkapuista, mutta ensin vähän hallituspolitiikkaa. Tämäkin runsaan viikon ikäinen hallitus sai sitten eduskunnan luottamuksen. Se oli odotettua, eivät hallitukset noin vain kaadu. Se kuuluisa Jäätteenmäen hallituskin selvisi melkein 2 kuukauden ikään, vaikka ei sekään epäluottamuslauseeseen kaatunut. Olisi kyllä kaatunut, jos se ei olisi älynyt sitä ennen erota. Oli suorastaan liikuttavaa katsella, kuinka sujuvasti hallitus ja oppositio omaksuivat uudet roolinsa, entinen oppositio hallitukseen ja entinen hallitus oppositioon, ainakin osittain. Ja keskusta sitten siinä välillä jäi vähän taiteilemaan, että ei oikein vanhaa voinut haukkua ja uuttakin olisi pitänyt samaan aikaan kehua. Perussuomalaiset selvästi kaipaa Jussi Halla-ahoa. Tämä probleemi ratkeaa kesän jälkeen, kun Halla-aho palaa europarlamentista eduskuntaan ja silloin varmasti perussuomalaistakin oppositiotoiminta jäntevöityy. On kysytty, millaiseen yhteistyöhön oppositio kykenee. Kysyn puolestani, miksi? Miksi ihmeessä kokoomuksen ja perussuomalaisten tarvitsisi tehdä yhteistyötä? Ei oppositio ole mikään hallitus, joka yhteistyökykyä tarvitsee. Kokoomuksen ja perussuomalaisten eväät riittävät ihan yksinkin välikysymysten tehtailuun, jos se vain tarpeeksi nähdään. On tietysti selvää, että kun aiheena on hallitusohjelma, puhutaan hallitusohjelmasta, mutta noin yleisesti ottaen olisi tietysti hyvä keskittyä odottamaan, että hallitus tekeekin jotain. Nythän se on lähinnä listannut hyviä aikeita, kuten hoitajamitoituksen nostamisen 0,7 sitten joskus. No, yhden asian hallitus tietysti on jo saanut aikaiseksi. Ministerien avustajamitoitus nousi 4, kuten Korkki-TV:ssä jo viikko sitten kerrottiin. Ensi viikolla saadaan ehkä lisätietoa hallituksen suunnitelmista noin konkreettisesti, kun hallitus julkaisee lisäbudjettiehdotuksen. Silloin kuullaan ehkä jotain myöskin raideliikenteen hankkeista. Nythän on käynyt jo selväksi, että maalaisten välille on kehkeytynyt aivan uskomaton kilpailu siitä, että kuka pääsee Helsingistä tunniksi kotiin. Tunnin junan haluavat ainakin Turku, Tampere ja Kouvola. Ja Kotkalle kelpaisi taas mikä tahansa itärata, kunhan se ei mene Kouvolaan. Suomalainen, ranskalainen ja englantilainen kilpailivat vallankäytöstä. Suomen edustaja oli Jääprinsessa, Ranskan edustajakisassa oli Le Roi Soleil, aurinkokuningas, ja Englannin edustaja itse oikeutetusti The Iron Lady, eli rautarouva. Kisan voitti kuitenkin yllättäen Japani, joka lähetti kilpaan kirsikan kukka kuningattaren. Hän on täällä tänään, sillä kirsikan kukka kuningattar Risako Takanaka vierailee tänään eduskunnassa, eikä syy ole ihan vähäpätöinen. Japani nimittäin lahjoitti Suomelle tämän kirsikankukkapuiston, kun Suomi täytti 100 vuotta. Kirsikankukka kuningatar ei Japanissa ole ihan turha julkis, sillä kun Suomen ensimmäinen kirsikankukka kuningatar vieraili Japanissa, hän tapasi parlamentin puhemiehen ja pääministerin. Ja lopuksi fysiikkaa. Mitä eroa on seuraavilla, tai mikä seuraavista ei kuulu joukkoon? Vety, helium ja pohjoismaisen yhteistyön ministerin salkku. Vastaus on pohjoismaisen yhteistyön ministerin salkku, koska vety ja helium syntyivät jo alkuräjähdyksessä.